testailen tässä tämmöisiä pieniä kameroita. Ei ne paljon tilaa vie. Siinä on kuvaa pimeässäkin, kun siinä on toi infrapuna valot kyljessä. Ja sitten siinä on pieni mikrofonikin tuossa etupaneelissa. Ja tämä toimii langattomasti. Siinä on tuo antenni sitten, että voi ihan ilman mitään johtoja niin nähdä. Se antaa näkökykyä ihmisille enemmän, tuo koneen näkö. Mä voin näitä tutkia näitä signaaleja sitten tällä vanhalla analogisella satelliittitesterillä. Siinä näkyy tuo signaali tuossa spektrianalysaattorissa. Mitäs se vaimeni noin näkisti? Meneekö mun käsi jotenkin? Tähän kohtaan kun menee käsi, niin se vaimeneekin yllättävän paljon. Onko se justiin tässä signaalitiellä? Ei pitäisi kyllä näin pelon vaimentaa, kun tämä menee seinienkin läpi. Mutta ilmeisesti joku kerran nainen nyt siinä. Tämähän on tuosta 750 MHz aina kahteen, vähän päälle 2 gigaa tämä taajuusalue tässä. Tuostahan näkyy tuo koko spektri. Tuossa se on se koko spektri. Ja tuossa on se signaali sitten, mikä tulee tuolta. Katsotaan toi kanava-alue. Se on kanava 22 ilmeisesti. Onpas mun kamerassakin odot noin. No se on niin kirkas, räimii, no toi on niin kirkas toi kuvaruutu. Näkisiköhän sillä, onko se niin zoomaa, tai näyttääkö se niin lähelle tuota tekstiä, että näkis lukee vaikka Raamattua tällä. Tätä saa tarkennettua tuossa linssin eturevussa, on tuommoinen pyöritettävä juttu, niin katsotaan saako tuossa tarkennettua niin, että se näyttää ihan näinkin läheltä luettavaa tekstiä. Nyt meni väärään suuntaan. Kyllähän se tarkentuu tuohon tekstiinkin. Mutta näin läheltähän tällä ei ole mitään hyötykäyttöä. Mutta mahdollista se on käyttää tätä tämmöisenä lukulaitteenakin näköjään. Täällähän onkin hankala suunnata. Kutsumusnäky on tässä näin. Meillä ihmisillä on monen näköisiä niin tuota näkökykyjä ihmisillä. Ja tässä kuningas Ussian kuolin vuonna minä näin Herran. Hän istui korkealla ja ylhäisellä istuimella ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Hänen yläpuolellaan seisoivat safiirit, joilla oli 6 siipeä kullakin 2. Kahdella he peittivät kasvonsa, 2 verhosivat ruumiinsa ja 2 lensivät. On siinä ollut siipiä. He huusivat toinen toisilleen, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Sebaot. Hänen kirkkautensa täyttää kaiken maan. Ovinpielet vapisivat äänen voimasta ja huone tuli täyteen savua. Ja minä sanoin, voi minua, minä hukun. Minulla on saastaiset huulet on kansalla, jonka keskellä elän. Ja nyt minun silmäni ovat nähneet kuninkaan Herra Sebaotin. Silloin yksi safiireista lensi luokseni kädessään hehkuva hiili, jonka hän oli ottanut pihdeillä uhrialttarilta. Hän kosketti sillä minun huuliani ja sanoi, katso, tämä on koskenut huuliasi, sinun syyllisyytesi on poissa ja syntisi sovitettu. Minä kuulin Herran äänen sanovan, kenet minä lähetän, kuka lähtee sananviejäksi, niin minä vastasin, tässä olen, lähetä minut. Hän sanoi, mene ja sano tälle kansalle, kuulemalla kuulkaa, älkääkä käsittäkö, katsomalla katsokaa, älkääkä ymmärtäkö. Paaduta tämän kansan sydän, sulje sen korvat, sokaise sen silmät, niin ettei se silmillään näkisi, ei korvillaan kuulisi, eikä sydämellään ymmärtäisi, ettei se kääntyisi ja tulisi terveeksi. Minä kysyin, kuinka pitkäksi aikaa, Herra?
Kuinka pitkäksi aikaa, Herra? Hän vastasi, siksi kunnes kaupungit ovat autiona, asukkaita vailla ja talot tyhjillään, kunnes tyhjillä pelloilla vallitsee autius. Herra vie ihmiset kauas, ja tyhjänä leviää hylätty maa. Jos väestä on jäljellä vaikka vain kymmenesosa, vielä sekin raastetaan maasta. Kaadetaan kuin puu, kuin tammi, mutta puustakin jää kanto. Ja sillä kannosta, siitä kannosta kasvaa pyhien suku. Joo, näin se tuota, kuulkaas, tuota, hyvä herrasväki menee, että meillä on aika vajavainen tämä meidän ihmisten näkökyky, että ei sillä ole paljonkaan virkaa, vaikka olisi kuinka hyvät kamerat ja langattomat yhteydet, niin ei se vaan meitä reppanoita oikein auta. Että jos Herra meidän tuon näkökyvyn sumentaa, niin ei siinä auta mitkään silmälasit enää siinä kohtaa. Näin täällä Jesajan kirjassa sanotaan, ja ihmisellähän on nyt kaiken näköisiä apuvälineitä, että mehän nähdään parhaimmilla kaukoputkilla niin tuonne niinkin kauas kaukaisuuteen kuin 13,8 miljardia valovuotta, miljardia, 13,8 miljardia valovuoden päähän nähdään, että silloin on niitä aikoja eletty, kun se alkuräjähdys on tänne saanut tämän maailmankaikkeuden aikaa, ja silloin on saattanut olla semmoisetkin lämpötilat täällä vaikuttanut, että maailman suurin lämpötila, mikä on nyt laskennallisesti ilmeisesti todistettu, että se on 1,42 potenssiin 32. Näin ne sanoo. Ja vielä ei ole silmämme avautuneet, eli tuota, ei ole löytynyt sitä Jumalaa sieltä kuitenkin, vaikka näinkin pitkälle on edistetty, että on vielä näkökyvyssä petraamista. Kyllä tämä näkökyky on ihmeellinen asia, että sitä vaikka niin kuin kuvittelee, että sitä jotakin näkee, niin ei sitä kuitenkaan itse asiassa näe vielä yhtään mitään, että maailmassa on niin paljon kaikkea semmoista käsittämätöntä ja yliluonnollista, mitä ei ole tiede pystynyt selittämään. Jos vaikka pistettäisiin semmoinen ryhmä kokoon, mikä olisi kaikki tiedettäisiin, olisi laskettu hiekanjyvän tarkkuudella kaikki mahdolliset asiat, mitä sieltä löytyy, niin eiköhän muutaman vuosisadan kuluttua niin olisi jotakin outoa ja ihmeellistä siinäkin porukassa ilmennyt, mitä ei pysty niin kuin tietäjällä selittämään. Kyllä siinä varmasti näin kävisi. On nytkin jo, mä olen erityisesti kiinnostunut, meidän näkökyky pikkusen on laajentunut näiden Joonaa-merkkien johdoista, että kun syntyy ihmisiä, joilla on ihan käsittämättömiä musiikillisia lahjakkuuksia jo hyvinkin nuorena, vaikka eivät ole saaneet mitään kunnon opetusta, niin nämä ovat juuri näitä Joonaan merkkejä. Ja tapahtuu tänäkin päivänä ihme parantumisia. Ja ennen aikoihin, justiin näihinkin Jesajan kirjan aikoihin, jos kuninkaalle menit kuule puhumaan, ja jos vähänkin tuota valehtelit siinä, niin kuule henki lähti pois. Jo silloinkin, kun ehkä menit kuninkaalle puhumaan, ja jos sulla ei ole lupaa sanoa siellä mitään, niin henki pois. Että siihen ennen aikoihin oli paljon luotettavampia ihmisten väliset kanssakäymiset, että silloin ei ollut sijaa valheelle, ja silti kuitenkaan näitä siihen aikaan kirjoitettuja tekstejä eivät tämän päivän ihmiset usko, vaikka tänä päivänä valhetta ja valetta tulee tuutin täydeltä. Sitä välittää valtakunnan televisiokanavat ja internetistä sitä vasta valhetta löytyy. Niin tämä on todellakin semmoinen kadotuksen sukupolvi, joka on menossa kovaa vauhtia hukkumassa tähän valheeseen. Että tämä sana on luotettava, paljon luotettavampi kuin televisiolähetykset yhteensä. Jos ne taskulaskimen kanssa laskettaisiin ne kaikki televisiolähetykset, niin yhden illan aikana sieltä tulee jo tuhansia valheita,
Ja vielä, jos katsottaisiin koko vuoden lähetykset, niin kuinka paljon sieltä sitä oikeasti sitä totuutta löytyy. Ja tätä ihmiset katselevat päivittäin ja väittävät, että tämä kirja ei ole totta. Kyllä minä sanon, että menkää nyt itseenne ja alkakaa.